Ja heipä hei, täällä ollaan sitten taas. Jatketaan ihan suoraan siitä, mihin jäätiin, ei edes suljettu peliä. Siinä välillä. Light crossbow. Lurea. During the last days of King Leoric's reign, even the skeletons of the ancient dead could not rest. They took up their broken armor and weapons once more, ready to cut down anything that yet drew breath. Though wasted and fragile, these creatures possess a twisted cleverness that makes them quite formidable. No, sieltä tuli achievement Gravebuster. Sitä mä yritinkin saada. Destroy 50 tombstones. Tää on kanssa achievement huureille hyvä tämäkin peli. On niitä achievementteja kivasti. Gold and Magic Findia. Not enough fury. Ja inventorykin on täyttymässä sitten taas. Sitten se on aika jänskä juttu kanssa tässä, että se stashi se on jaettu kaikkien hahmojen kesken, että jos me saadaan joku oikein hyvä, sanotaan nyt vaikka povi, niin mä voin pistää sen sinne stashiin, ja jos mä joskus pelaan tuolla Demon Hunterilla, niin sitten voi ottaa sen vaan sieltä ja käyttää sitä saman tien. Sieltä tuli skeletoni arkkusan läpi. Ei oo hirveästi auttanut kyllä tämä shrine-juttu. Ei olla oikein löydetty mitään hienoa kamaa. Vaikka on toi shrine-buffi päällä. Noita torsuja ei oikein edes näe, että ne tulee jostain. Yhtäkkiä vaan damagea. Katos Treasure Seeker, ne on hyviä nämä. Näältä saa jotain loottia yleensä. Paitsi siltä ei kyllä tullut mitään oikein. Saatiin ainakin rahaa sieltä kyllä aika paljon. Level 7 ja uutta lorea. Some devious little goblins have been robbing our merchants. When pursued, they simply open portals and disappear with the most aggravating chuckle. The peasantry seem to believe that the goblins serve a great demon lord known as Greed. And furthermore, that their portals lead to Greed's domain. A ludicrous notion, truly. Joo, mä en sitten tiedä, että jos noita ei saa riittävän nopeasti tapettua, niin meneekö ne sitten jostain teleportista johonkin? Saatiinko me tähän joku rune? Create a shockwave that deals 155% weapon damage to all enemies within 22 yards in front of you. Okei. Okay. Why not? Why the hell not? Se on hieno, kun näihin kaikkiin on vielä nämä runekit tällaista. Erikseen noita buildeja kumminkin voi olla sitä paljon.
Vaikkakin niistä buildeista ei välttämättä kaikki ole Hadrig should be told of his fate. ole ollenkaan sillai hyviä. Se menee vähän niinku siihen, että niinku Vovissakin, että kaikilla on sama cookie cutter buildi niin sanottu. Pitää heittää jotain paskaa menemään. Melee attackers tee 1 damage per hit ja monster killit granttää vähän lisää expa. Ihan hyvät bracerit. Bukleri. Tässä on kyllä hyvin, kun on aika paljon kaikkia slotteja, mihin me saadaan kamaa, että on shoulderit ja neck ja head ja bracerikki on erikseen. Tietysti fingerslotit sitten. Monta eri paikkaa, mihin se saa, kun jossain RPG-peleissä on, että on suunnilleen muutama slotti vaan, että chesti, armori periaatteessa hoitaa kaikki nämä ja sitten on vaan joku kypärä erikseen. Ei mitään shouldereita tai tommosia. Niin, tämä paikka on nyt melkein tutkittu. Tutkittu ja hutkittu. Pitäis käydä siellä taunissakin jossain välissä. Myymys vähän noin kamat pois. Vielä täällä on jotain vihuja jäänyt jälkeen. Cemetery of the Forsaken. Siinä oli checkpointti sit kans. Mikäs Tomb Guardiani tää on? Siinä on taas joku tommonen keltainen vihu. Gravedigger's Log. He brought many nobles with him, and nobles, oddly enough, want noble crypts. So I showed up with my shovel, thinking to make easy profit by digging a few holes. Ha! There's no stopping their demands around here. Now, I eat, sleep, and breathe dirt, it seems. Joo, siinä on checkpointtikin, mutta otetaan nyt aika. Teleporttailija. Sinne se teleporttas tosiaan. Saatiin joku sininen kama. Parempi chanssi löytää magic itemeitä. Se on kyllä parempi. Vaikka sama armori on, niin mennään saman tien tauniin. Myymään nuo paskat pois. I worked my hands to the bone to bring you these fine goods. Jeps. Tällä ei ole mitään oikein vieläkään. Ei. Ja tällä voitaisiin vähän puhua. Puhutaan nyt. I am the last of the Horodrim. I couldn't always claim this. In fact, if I had turned to the Horodric teachings sooner, Diablo could have been stopped before his reign of terror began. You cannot believe this. When the first signs appeared, I did nothing. I had shrugged the old tales off like they were so much fantasy. And Tristram, no, the world has paid dearly for my arrogance.
I have tried to make up for my failings. Leah and I have spent her lifetime scouring the world, collecting pieces of the prophecy of the end days. If I can decipher it, we will have the key to defeating the lords of hell. Okei. The prophecy of the end days is contained within the Herodric tomes I inherited from my ancestor, Jared Kane. It is a warning to those who could interpret it regarding hell's ultimate invasion of our world, written by many different people throughout history, in many different lands. All known versions of the prophecy are incomplete. I have spent a good part of the past 20 years trying to complete it. I am certain it holds the answers to defeating the lords of hell. Vähän lorea ja dialogia. Toivottavasti tietenkin kiinnostaa. You and Leah seem to care much for each other. I do not know what my life would have been like had I not raised her. Oh, it must have been difficult for Leah, following an old man on a mad search for the secrets to defeating the lords of the burning hells. But though she has seen her share of mysterious things, she is still unsure of my quest. I can understand. She has never seen anything like Diablo and his brothers. Diablon veljekset. Diablo drove Leoric to madness? Leoric resisted Diablo's attempts to possess him, but the effort left him weak and confused. When his son Albrecht was kidnapped to be a vessel for Diablo, it destroyed any sanity Leoric had left. And after he became the Skeleton King? He commanded an army of the dead deep within the cathedral, finally serving the Lord of Terror he had resisted while alive. Many adventurers tried and failed to slay the Skeleton King. It was left to Leoric's eldest son, Aiden, to finally kill the monster his father had become. Se Aidanihan oli niinku se hahmo, millä me pelattiin Diablo 1, josta tuli myöhemmin se Dark Wandereri Diablo 2. I've spent most of my life traveling from place to place with Uncle Deckard while he did his crazy research. What does your uncle seek? He's convinced that the forces of hell will invade our world and bring about the end times. All these years, he's still searching for a way to stop this apocalypse. What did you learn of your mother? She wasn't from Tristram originally. She came here during the Troubles. She was in search of something, but I'm not sure what. She reminds me of Uncle Deckard, obsessed with the war between angels and demons. Enkelien ja demonien sota. Kuulostaa jotenkin tutulta. Kuinkahan monessa paikkaa sekin on. Se juoni käytössä. How did your mother die? Well, details are hazy, but I know that Adria was obsessed with chasing the arcane. She knew she could never raise a child. Uncle Deckard believes that the madness and horror of her life finally caught up with her. Joo. Siinä on se Heidrikki. Blacksmith, your apprentice is dead. Fool boy. Hope for the worst and you will not be disappointed. Thank you for the news. You said that your grandsire was King Leoric's chancellor. Tell me of him. Not much to tell. I lived with my father in Chaldean at the time. We heard that my grandfather stayed in Tristram until the end, trying to save lives. Don't know if he succeeded, but there it is. When the Skeleton King fell, my grandfather was dying from a sword wound. He had the crown sealed with him to keep it safe. Your grandsire was a hero in his own way. You should be proud. You should be proud. Joo, ton vissiin. Hautausmaa. Tonne ei päästä, siinä on lukko. Täällä oli sitten vähän
eri kryptejä, mihinkä me voitaisiin mennä. Ja joku niistä on oikea, joku niistä on feikkejä ja niissä on vaan, muuten vaan loottia. Mä veikkaan, että jos me löydetään se oikea ensimmäisenä, niin me mennään kumminkin sitten joihinkin muihin tutkimaan niitä ensin ja sitten vasta mennään sinne oikeeseen tekemään se, mitä meidän pitääkin tehdä. Imppejä. Lumperakseja oli parikin kappaletta siellä. Ne oli niitä 20. Demons have been known to devour their own young when no other nourishment is available. Their offspring, the imps, sometimes manage to flee and band together with other demon spawn. They rove in vicious packs, ready to descend upon the unwary traveler and rip his body to shreds with their tiny needle-sharp teeth. Semmosia imppejä, joilla on aika kova knockback. Kato, leatherhoodi. Saatiin joku kypäräkin siis. Health globeista vähän enemmän HP:ta. Awesome. Yksi kulta. siitä ei kyllä paljon hyödy. Pitäisikö oikeesti saada joku parempi ase? Tää alkaa olemaan aika nihkiötä. Harvester. Siellä oli imppejä sen sisällä. Onko leather pantsit paremmat? Ei oo. Joo. Beltti olisi vähän parempi. Pistetään päälle vaan. Oikein huono tänne Intelligence 2H se. Se on juuri niin kuin ne on ihan randomeita noin. Et millä propertiisilla noi tulee noi itemit, niistä tulee tommosia ihan paskoja suurimman osan aikaa. Olisi ollut jotain strenaasia tai jotain, niin sitä olisi voinut käyttääkin. Katos, tää oli vissiin se oikea. No, mennään takaisinpäin sitten. Tuolla on tuo yksi kulmakin vielä tutkimatta. Täällä on imppejä lisää. Impeille turpaa, miksi te sinne kulmaan menitte? Minor health potion. Hyviäkö enää AOE-taidot aina? Kunnolla turpaa kaikille. Diablon malliin.
perusatakki tekee vähän AOE-damagea ton cleavin ansiosta. Sitten vielä tommoista hämmeriä perään. Tämmönen puukko ei kyllä vaan sovi oikein barbaarin aseeksi. Puukko ja kilpi. Ei ollenkaan sovi. Katos tää minioni, eli täällä on tää päätyyppi. Tämmönen joku Borgos Unspeakable Terror. Gathering Sash. Eiks meillä oo se juuri se sama sashi? Juu, siinä on 2 Gathering Sashia nyt. Se luuppas ympäri. No joo, mennään sitten tutkimaan niitä muita kryptoja ensin ennen kuin mennään tonne level 2. Koska mun mielestä jos se oli väärä krypti, niin siellä vaan joku teleportti sinne kryptin alkuun. Tässä oli vissiin pari muuta tämmöistä, että käydään nyt näissä hakemassa lootit ja expat pois. Muutenkin tutkimisen kannalta. Pelkuri-imppejä lähtevät vaan karkuun. Mihinkähän suuntaan tästä sitten menis? Not enough fury. Massakre. Vissiin tässä on jotain itemeitä, jotka lisää maximum ragea takafuryä. Crude Lesser Wand. Se olisi vissiin joku wizard-itemi. Elitepäkki. Nämä on vissiin aika vaikeita siellä vaikeammilla vaikeustasoilla nämä elitepäkit. Light crossbow. Se olisi hyvä olla. Ehkä Demon Hunterille, en tiedä. Ei välttämättä. Ei välttämättä, sekin. Silläkin on ehkä parempi aina 1H. Hand crossbow. Leveli. Liippi. Se on tuttu Diablo 2. The tragedies in these lands have left many restless spirits in their wake, and they demand retribution. These spirits will take out their vengeance on any unsuspecting individual who may pass, for they believe that the blood of the living will yet restore the lives that were ripped away from them. Hienoa. Elikkä se niistä on Groundstompin tilalla. Leap into the air, dealing 85% weapon damage to all enemies within 8 yards of your destination, and slowing their movement speed by 60% for 3 seconds. Pistetään se tonne.
Mä en sitä ground stompia hirveästi käyttänyt. Tää voi olla hienompi. Liipataan seuraavaan päkkiin. Liipataan joku tulevaan vastaan joku päkki. Täällä ei taida enää olla vaan ketään. Se oli hieno liippi. Noissa vaan cooldownit tietysti noissa. Ei voi spämmiä liippiä. Mutta täällä on varmaan hyvä karata poiskin jostain vihujen ulottuvilta, jos meinaa käydä huonosti. Lisää vähän liikkuvuutta myös. Ghostly Gravedigger. Joo, täällä ei ollut kauheasti mitään so far. Ja tossa olisi toi teleportti pois. Mutta mä tutkin eka tän paikan kokonaan. Multa jäi pari paikkaa tutkimatta. Need more time. Need more time. Tää on tosi hyvä tämä liippi. Pääsee kaikkeen niinku ylittää tommosia, mistä ei juoksemalla pääsisi normaalisti. Mitäs täällä keskellä on? Jar of Souls. Tää on joku eventti juttu muistaakseni. Otetaan se siitä. It's a trap. On se ground stompi parempi tuskin. Tässä pitää vaan selvitä jonkun aikaa. Tuolla on toi time left tuolla. Täällä tulee aika paljon näitä vihuja kyllä. Oh shit. Pitää käyttää pottukin. – 49 monsteri tappoo. Niin, nyt saadaan se vissiin siitä. Event complete. Saatiin Brazers of the Havkit ja tuo achievementti. 5 dexterity. No joo, on paskaa kamaa. Se oli ihan hieno eventti. Noita voi löytyä vissiin aina satunnaisista paikoista. Ovat vissiin kanssa eri eventtejä aina, niissä eri vaikeustaso on. I love the leap.
tää aika iso krypti tämä. Skeletonit kyllä varmaan yleisin vihulaistyyppi näissä RPG-peleissä. Sanokaapa joku tän tyyppinen peli, missä ei olisi skeletoneja vihulaisena. Kaipa niitä voi tietysti olla, mutta ovat ehkä vähän harvemmassa. Kai se olisi aika sitten taas vähän niinku pätkästä nauhoitustakin. Nyt vedetään nyt tää krypti loppuun. Sen jälkeen vasta sitten. Täällä ei oo mitään oikein. Ha, se oli hieno. Hieno hyppy alas. Olisiko se ollut siinä? Kyllä. Tuolla nyt tuskin on mitään tuossa välillä. Ainakaan mitään hirveän tärkeää, joita mennään pois täältä ja pätkästään nauhoitus tähän sitten taas. See you next time. Se on moro.